Morjesta. Aloitellaan tämä tiivistelmä tällä moduuli 3.1. Ja pohjana käytän tuossa teidän materiaalia, englanninkielistä materiaalia, mutta mä oon lisännyt siihen muualta lähteestä tuotuja kuvia. Ja lähinnä niiden kuvien ja selostusten tarkoituksena on se, että ne pyrkii vähän tuomaan sitä erilaista näkökantaa tuohon teidän materiaaliin. Eli siinä kuvat saattaa olla jossakin mielessä vähän parempia kuin tässä englanninkielisessä materiaalissa, mikä teillä on käytössä. Mutta enemmittä puheitta, niin mennään eteenpäin. Eli 3.1 lähtee tämmöisestä elektroniteoriaa käsittelemään ja atomista. Miksi atomi? Niin kun tutkitaan atomia, niin tämä antaa käsityksen siitä, että minkä takia tai mistä se sähkö syntyy. Ja atomimallia kuvataan tämmöisellä kuvalla, mikä teillä tuossa on. Ja siinä on puhutaan ytimestä. Se ydin rakentuu noista protoneista ja neutroneista. Ja neutroneilla ei ole minkäänlaista sähkövarausta, eli ne on esitetty tämmöisellä mustilla palloina tuossa. Ja protoneilla on taas positiivinen varaus, ja ne näkyy tuommoisena plusmerkintänä tuossa. Sitten sitä ydintä kiertää tämmöisellä erinäköisillä kuorilla, eli on merkattu tuossa sellinä tuossa teidän mallissa, niin erilaisilla kuorilla elektroneja. Ja niillä on negatiivinen varaus. Ja uloimman kehän elektroneja kutsutaan nimellä valenssielektroniksi, niin kuin on tuohon kuvaan merkattukin. Atomi on ulospäin sähkötön. Eli toisin sanoen se tarkoittaa silloin sitä, että noita protoneita, mitä on ytimessä, niin niitä vastaa yhtä monta elektronia tuolla kiertämässä sitä ydintä. Eli protonien ja elektronien määrä on yhtä iso, eli kumoo toisensa. Ja jos katsotaan, mennään eteenpäin, niin tuossa sitä atomista vähän erilaisella kuvalla esitetty sitä atomimallia, eli ne kiertää ne elektronit tuommoisilla omilla kehillä, eli kuorilla ydintä. Ja atomi on aina ulospäin sähkötön. No mikä se atomi sitten on? Missä niitä esiintyy? Tuossa tulee ensimmäisenä, tosiaan unohdin tämän kalvon, niin tulee kuvana se, että kuinka ne on ne kuoret järjestynyt siihen ytimen ympärille. Ja katsotaan kohta jaksollista järjestelmää, eli atomien jaksollista järjestelmää, niin siitä selviää vähän enemmän tietoa. Mutta niitä kuoria, jos katsotaan vasemmanpuolimmaista sinistä kuvaa, niin se lukee cell number. Niitä kuoria on useampia. On 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Ja ei kannata noihin kirjaimiin takertua ja lähinnä siihen, että kuinka monta elektronia mahtuu kuorelle, niin älkää semmoista lähtekö opiskelemaan. Toistaiseksi riittää, että ymmärrätte, että kuoria on tuossa. Ja jos katsotaan jaksollista järjestelmää, niin tähän rakentuu tällä tavalla, että se on tämmöinen taulukkomuotoinen. Eli tämä on tehty ihmismielelle tämä alkuaineiden jaksollinen järjestelmä. Siinä on niinku sarakenumerot 1–18 ja sitten on rivinumerot 1 eteenpäin. Nämä rivinumerot kertoo mikä kuori on kyseessä. Ja jos katsotaan sarake 1 ja rivi 1, niin se näkyy H, eli vety. Tarkoittaa sitä, että nyt nämä sarakkeet kertoo sen, että kuinka monta elektronia on sillä uloimmalla kuorella, eli kuinka monta valenssielektronia sillä on sillä atomilla. No, tämä on pikkasen hämäävä sillä tavalla, että käytännössä sillä uloimmalla kuorella voi olla vain 8 elektronia. Eli toisin sanoen sarakkeessa 1 puhutaan ryhmästä 1 ja sitten 2–12, niin se tarkoittaa sitä, että tässä ryhmässä, eli näillä 2–12 ryhmillä on uloimmalla kuorella vain 2 elektronia. 13 ryhmä on semmoinen, missä 3 elektronia,
14 semmoinen, missä on 4, 15 semmoinen, missä on 5, 16 semmoinen, missä on 6, 17 tietysti semmoinen, missä on 7 ja 18 on se, missä on 8. Ja nyt tässä on semmoinen mielenkiintoinen juttu, että kohta seuraavassa kalvossa puhutaan oktetista. Niin oktetti on semmoinen, että ne pyrkii noi atomit siihen oktettitilaan, eli ulommalla kuorella olisi 8 elektronia. Pois lukien toi ykkösrivin 2 ainetta, eli H, joka on vety, ja sitten He, joka on heliumi, niin niillä on sillä ulommalla kuorella vain ja ainoastaan 2 elektronia mahdollista saada. Ja se on jo heliumilla luonnostaan, niin kuin muillakin näillä ryhmän 18 aineilla. Eli ne on saavuttaneet jo sen oktetin. Eli ne on hyvin tämmöisiä neutraaleita aineita, ne ei reagoi juuri yhtään. Mutta kun puhutaan atomeista, alkuaineista, niin alkuaineet muodostuu sitä yhdestä atomista. Ja sitten taas puhutaan molekyyleistä. Molekyylit on sidoksia, eli 2 tai useamman erilaisen atomin muodostavia sidoksia. Ja nyt nämä molekyylit pyrkivät tekemään sen tilansa sillä tavalla, että esimerkiksi ykkösryhmän aine, jolla on ulommalla kuorella 1 elektroni, pyrkii luovuttamaan sen, koska sillä konstin hän pääsee tai tämä aine pääsee siihen oktettitilaan. Koska jos mennään kuori alaspäin, niin sillä on täysmäärä sillä alemmalla kuorella näitä elektroneja. Ja vastaavasti 17 ryhmässä oleva aine pyrkii nappaamaan jostakin se elektronin, niin silloin se aine saa se ulemmalla kuorelle sen 8 elektronia. Ja näin syntyy tämmöinen hyvin tunnettu aine Na, joka on tuolla ryhmässä 1 kuorella 3, tai sillä on kuoria 3, eli Na, ja sitten samalla rivillä, mutta ryhmässä 17 on Cl, eli kloori. Natrium pyrkii luovuttamaan se ulomakuoren elektronin, jonka kloori ottaa vastaan. Ja näin ne muodostaa tämmöisen niin sanotun ionisidoksen. Ja siitä natrium muodostuu aine, jonka nimi on natriumkloridi, eli toisin sanoen ruokasuola. Ja tästä voisi tietysti puhua enemmän, mutta ehkä toi on riittävä. Ja tuossa on sitten sitä oktetista tarinaa, eli miten se muodostuu. Eli ne pyrkii tekemään sille ulommalle kuorelle sen 8 elektronin kehän, tai miten sitä muodostuu. 8 elektronia pyrkii saavuttamaan sille ulommalle kuorelle. Pois lukien se vety ja heliumi, jolla on vain se ainoastaan se 1 kuori. No miten ne saavuttaa, niin tässä materiaalissa puhutaan tästä ionista, niin tosiaan se natriumi pyrkii antamaan se elektronin pois. Ja nyt tässä käy semmoinen tilanne, kun se natriumi antaa sen 1 elektronin pois, niin siitä tulee positiivinen ioni. Eli se ytimessä on nyt 1 protoni enemmän kuin mitä elektroneja. Eli siitä tulee positiivinen ioni. Ja sitten taas kloorista tulee negatiivinen ioni, koska se ottaa vastaan sen natriumin luovuttama elektroni. Ja nämä pysyy sitten sidoksissa. Eli sitten kun ne tekee nämä 2 erilaista atomia, tekee sidoksen, sitten tulee ionisidos. Ja siitä puhutaan tästä ionisidoksesta, näistä 2 aineesta, ne on molekyyli. Eli molekyyli on 2 erilaisen tai useamman atomin muodostava liitos. Eli tällä konstin tulee ioneita, mitä teillä siellä materiaalissakin on esitetty. Tuossa on vielä kertauksena se ionihomma, eli miten atomista tulee ioni. Ja nyt kannattaa muistaa, atomi on ulospäin varaukseton. Ja sitten kun puhutaan ioneista, niin niillä on joku varaus, joko positiivinen tai negatiivinen varaus. No missä näitä ioneita esiintyy, niin hyvä esimerkki on esimerkiksi lyijyakku. Lyijyakun elektrolyyttineste, mikä on siellä rikkihappoa, niin kun sitä lähdetään muodostaa se sähköä, niin sinne tehdään näitä ioneita, eli sieltä vapautuu niitä
elektroneja, jotka muodostaa sitten sen sähkön. Ja nyt teidän siinä materiaalissa on tarinaa tästä ioneista. Ja sitten kun puhutaan tuossa nyt sitten oikeanpuolimmaisessa sarakkeessa, niin puhutaan johteista esimerkiksi, miten ne johteet syntyy, niin pitää huomioida, että ne alkuainetaulukossa jaksollisessa järjestelmässä, niin nämä metallit sijoittuu sinne ryhmään 1 ja 2, joka tarkoittaa sen, että ne pyrkii siihen oktettitilaan ja luovuttamaan ne uloimmalla kuorella olevat elektronit. Ja silloin johteilla on paljon näitä, niin kuin tässäkin materiaalissa lukee, näitä vapaita elektroneita, eli free electrons. Ne pyrkii luovuttamaan ne. Ja taas sitten, jos ajatellaan eristeitä, niin eristeillä ei ole näitä vapaita elektroneja. Eli johteissa, metalleissa, niin nämä vapaat elektronit tekee sen hyvän johtokyvyn. Ja sitten tässä on viimeisenä vielä teillä puolijohteet. Ja puolijohteet on tyypillisesti, niin kuin tässä on mainittu, silikon tai germanium, eli pi tai germaniumi. Ja jos mä hyppään, tai itse asiassa mä en hyppääkään enää, kun en pääse tässä hyppäämään, mutta jos mietitte sitä alkuainetaulukkoa, niin ne on ryhmän 4 aineita. Ja ne on vähän niin kuin vedenjakajalla siinä, että jos ne haluaa sen tehdä se oktetin uloimmalle kuorelle, niin mitä ne tekee? Luovuttaa vai vastaanottaako? No, teidän materiaali ei käsittele tän enempää puolijohteita, mutta mä latoin tuohon pari kalvoa vielä, missä on puolijohteita. Niin tässä on vähän selitetty. Eli itse asiassa sillä piillä tai germaniumilla itsessään ei tehdä mitään. Sitä lähdetään vähän järkyttämään sitä rakennetta siinä. Tässä kuvassa pyritään esittämään tuossa ehkä vasemmanpuolimmaisessa kuvassa, että siinä SI on se pi, ja sitten sinne seostetaan hyvin pieni määrä beta, eli booria. Esimerkiksi booria. Ja kun boori on 3. alkuaineryhmä ainetta, niin tarkoittaa sitä, että uloimmalla kuorella on vain 3 elektronia. Jolloin nyt kun nämä tekee tämmöisiä sidoksia, niin käytännössä tarkoittaa sitä, että sieltä puuttuu 1 elektroni, koska se on sitä 3. alkuaineryhmän ainetta. Se on merkattu, että elektroni puuttuu. Ja oikeanpuolimmaisessa kuvassa se näkyy, kun tuolla on tuo boori, niin se näkyy heikosti tuommoinen valkoinen täppä. Ja silloin puhutaan, että muodostuu niin sanottuja aukkoja. Ja käytännön materiaalissa, kun tehdään tämmöistä P-ainetta, niin se voi ajatella, että P on positiivinen. Eli silloin siellä on positiivinen varaus, eli sillä käytännössä puhutaan sitä aukoista. Ja niitä aukkoja pyritään täydentämään elektroneilla. Eli sitä kautta saadaan syntymään sähköä. No sitten toinen materiaali, mikä on tietenkin sitten N-aine. Ja sehän tehdään sillä tavalla, että tuohon 5. alkuaineryhmän ainetta tuodaan tuohon pi-rakenteeseen. Ja sitäkin tuodaan taas huomattavasti vähemmän kuin mitä piitä on. Ja silloin sinne jää ylimääräinen elektroni tuonne sidokseen. Ja se näkyy nyt tuossa oikeanpuolimmaisessa kuvassa tuollaisena punaisena pallona tuon fosforin yläkulmassa tuolla. Eli siellä toimii sitten elektroni varauksen kuljettajana. Ja yksistään nämä aineet ei tuolla puolijohdekomponentissa tee vielä mitään, että sitten niitä ruvetaan liittämään toisiinsa. Ja sitten siellä puhutaan, että muodostuu tämmöisiä PN-rajapintoja. Ja niiden rajapintojen käyttäytymistä voidaan sitten ohjata ulkopuolisella sähköllä, eli ulkopuolisella energialla. Mutta se varmaan on ihan riittävä nyt toistaiseksi näistä. Ja 15 minuuttia lähestyy, niin toivon mukaan oli tiivistelmä, joka auttaa teitä taas pääsee eteenpäin. Kiitoksia.